Hello. Kaikki ihan vaiheessa vielä. Ei ollut edes paitaa päällä, kun laitoin stream päälle. Living dangerously. Getting banned. Mikäs teet? Kaapelit menee ihan vinksiponksen täällä. Mikään striimipeli ei kestä lopullisesti. And we are back. Tyhmä kaapeli, miksi sä nyt oot koko aika tiellä? Why are you like this? Nobody likes your style. Oh no, Kore B-side. Instant regret. Löytää rytmi. Find le rytm. Fuck. Se oli melkein hyvä. Dang it. Tommonen rytmi ei auta. Tässä vähän alempaa ottakin. Ei noin alhaalta. Yes. Ottakaa huomioon, että tähän tarvii sen perus striimikalibraatioonkin tähän. Olis pitänyt avata joku aikaisempi kenttä ja nakutella joku summitti tyyliin läpi. Sen jälkeen vasta jupeta tähän näin. Koska tästä nyt tuli tämmöstä. Come on.
No, on niinku siis todella huonosti ajoitettu noin. Teki mieli sanoa tulipallot, mut siitä melkein tuli lihapullat. Pääs. En voi hyvin. Send help. Olis pitänyt mennä tuolta. En oo vieläkään testannut. Mä kävin Ikeassa sitten viime kerran, kun mä keskustelin tästä näin, mutta siellä on niin paljon jengiä, että ei hirveästi kiinnostanut ruveta testailemaan mitään Ikean lihapullia. Sori. Perus Ikea siis tyyli on vaan tietää tasan tarkkaan mitä sä oot hakemassa, mitä sä oot hakemassa. Käyt hakemassa sen ja sit poistut. That is the way. Toi ei oo sen niin vaikee sen. Why am I getting stuck on stupid? Mad because bad. Hienosti. Jiittaus alakulmaan. Tää on paljon siedettävämpää nää jäätyneet. Melkein ekalla. Ei siinä Ikeassa ole mitään niinku vikaa, jos... En mä tietenkään suostuisi menemään sinne kenenkään kanssa, kuka haluaa mennä vaan niinku pyörimään ja ihmettelemään. Absolutely not. Mä oon semmonen henkilö, kenen kanssa sä haluisit käydä Ikeassa, koska mulla on selkeä päämäärä, mä tiedän mitä mä oon hakemassa sieltä ja mistä mä oon hakemassa ja ei tuu mitään turhaa pyörimistä ja ihmettely. Miksi mä vaan kävelin alassa? On semmosiakin ihmisiä. I have heard of people like that. Sitten on hypätä sinne toiselle puolellekin. Faster. Mut sit taas mä oon myös niitä ihmisiä, kuka haluaa mennä vaan kirpikselle pyöriin. That sounds like a goddamn nightmare, to be honest. Mä en oo varmaan koskaan viettänyt Ikeassa... Mitähän sanois? Puolta tuntia kauempaa. Puoli tuntia taisi kerran kestää, kun mun pitäkään hakemassa paljon kamaa. Toi vaan kenttä. Pitäis harjoitella siirtymistä. Silleen, et pääsis enemmän tohon niinku suoraan yläpäähän, eikä tonne alapäähän. Ja se pitäis... Ei kerkeä ottaa kiinni tosta vikasta enää, vaan se pitää suoraan... Suoraan vaan seinä hypätä siitä. Muuten hyvä, mutta vähän myös.
Miten mulla nyt loppuu jo? Se on kyllä ihan sikanopea. The plan. Ja sit pitää ohi siitä. Näet sä nyt kuinka pieni toi on toi kulma, mihin tossa pitäis osua? Koska pitäis nopeasti vetää se sama siirtymä. No. Siirtymä? Heti kun mun aivot rupes kuvittelemaan tai niinku siis hahmottamaan seuraavaa ongelmaa, niin sit ne totaalisesti vaan niinku pyyhki kaiken tiedon siitä aikaisemmasta. Tarvitaan lisää hamsteriprosessointivirtaa. Hamsterit vapautettiin aikaisemmasta pyörästä. Tässä mun ruvetaan tryhardailemaan jo 15 minuutin sisään. Tosin tää on kyllä Core B-side. We are in some serious stuff. Kato saman tien, kun rupeaa tryhardailemaan. That's a mistake and a half. Noi flipperit ei sentään aina kato randomeita. Aika... kinda sorta deal. Jos sä osut samasta kohdasta samalla momentumilla, niin sä tulet päätymään joka kerta samaan paikkaan. Vaikka mun tässä saa säästettyä, no mun molemmat dashit on loppuun. By being very, very careful. Vähän niinku se, mitä mä yritän tehdä tässä nyt. Nyt mä oon liian careful tässä. Mä tässä oon näin careful tuolla ylhäällä.
kyllä löytää semmoista optimaalista kohtaa. Bang, bang, bang. Sama tässä. Ei, toi tulee liian kova jiittaus. Mä en halua ottaa kovaa jiittausta nimenomaan. Tässä osuu enemmän tohon oikeeseen yläkulmaan, mutta flipperi, vikaa flipperi tuo. Ei tuu sitä niinku superjiittiä, jos osut jo suoraan siihen reunaan. Niin kuin noin. Miten sä kuvailisit jiittejä niinku nelinpelikontekstissa? Eat. Mä haluan vaan tää random yeet emotea lisätä kuitenkaan. Mulla on kyllä kaikennäköistä muutakin miettimistä. No thanks. You're being a real piece of lihapulla. Fireball. Ei voi venata noin kauan aikaan. Stamina loppuu kesken. Niinku noin. That was real bad. Yes. Very nice. Is it locked in? Mä oisin vaan ehkä saanut seivattua ton, jos mä oisin onnistunut wallkickkaamaan sen. Jäi just vähän vajaaksi. Tässä kai mun vaan koettaa enemmän ketjuttaa tota seinää täällä just tälleen. Mitä vähemmän aikaa mä joudun roikkuu täällä. Bad. Se on ihan monen perus upi iltapala. Ah.
fuck? Liian monta tommoista niinku ajoitusta tässä näin, mitä pitäis koko ajan koettaa saada tehdä selville, kun se on sit niinku päästä perille tosta noitten kahden pallon ajoituksesta ja saat sit sen niinku hoidettua, niin sit siellä on vielä toi yksi pallo, millä on ihan niinku oma show menossa. Ähä! Tactical crouching. Ai niin, tosta ei pääse. It's too cold. Pitäisikö mun vetää tosta niinku yli? Käytännössä tarkoittaa sitä, että muuten säästää dashsi siihen. Tuosta aika vaikea. Helpommin sanot... Vähän turhan alhaalta siitä platformista. Ruveta kiirehtimään oikein hyppimällä. Tosi outo konsepti, jos pelaat Celesteen, pitää kiirehtiä hyppimällä. Ei se miettiä, et sä oot missannut juuri mitään muuta kuin 90% pelistä. It's fine. Sitä varten on olemassa Elinpeli-arkisto. That's not gonna work now, is it? Ei säily siellä loppumattomiin. Mä en tiedä kuinka kauan aika ne tässä niinku säilyy. Nykyään. No, voi kun olisi joku tapa katsoa, mitä sieltä löytyy. Ja onko se 30 päivän takaa? Onko siellä Mortal Shellia vielä niinku? Vai mitä me pelattiin tossa niinku? Tammikuussa. Onko siellä Tormented Soulsia enää?
on kyllä totta. Mutta jos haluaa vaan nähdä, kun mä kärsin, niin sit se on ihan validi. Mikä tekee selesti sitä omituisen pelin? Jonkunhan niitä omituisia pelejä on pakko pelata toi. Jääs pelaamatta. Mä en ikinä ihan varma osuus mä tossa tohon oikeeseen palikkaan oikeeseen aikaan. Tulee epäröityä. Sitten se on liian myöhäistä korjata virheensä näin siinä vaiheessa, kun toteaa sen. He lied. Semmosta se on vaan NVNK on paljon enemmän käytetty. Siitä löytyy huomattavasti enemmän dokumentaatiota ja paljon nopeammat ratkaisut ongelmiin. Se on kans yksi niitä syistä, että vaikka AMD olisikin huomattavasti, no, ottamatta huomioon tätä GPU-drauttia, mikä meillä on päällä täällä näin. Mä en henkilökohtaisesti voisi lähteä niinku AMD-näyttämiseen tässä vaiheessa. Olen liian syvällä Nvidian ekosysteemissä, mä tiedän miten NVENC toimii ja miten NVENCia saa säädettyä just sopivasti. Niin kuin monessa asiassa. Nvidia. Master Race, come on! Please! Please! Clyde on aika kova. When's glide. Nyt se riippuu kans ihan siitä, mitä sä niinku koetat striimata, onko se joku 1080p60 niinku siis
tavoitteena, mikä on mun mielestä erittäin utopistinen ajatus Quitissä niin muutenkin. Tekijänä pahaa kattoo Samin striimejä, joksi ihan väen välttämättä haluaa tykittää sitä 1080p60. Tuo semmonen surprise Pikachu face, kun se menee puuroksi. Ärsyttävää. Aina silloin kun mä olisin valmis tuohon niinku muuten tuohon dashamiseen, sitten mun hyppy ei onnistu tuolla päässä. Ehkä menee pieleen. Mä olen valmistautunut siihen itse dash-osioon tätä ongelmaa. Sitten se hyppy siitä päästä meni pieleen. Taas sama homma. Joka kerta. Every time. I cry every time. Koska se ajatus on outo. Se on kanssa tappelupeliongelma. Ole helpompi tehdä tuolta vasemmalta puolelta. Player 1 sidelta. Mitä player 2 sidelta. Onko sun niinku 1080p60? Niin. Mut 16 000 on niinku siis striimaamiseen aika älytön bitrate. Paljon parempaa kuvaa, jos striimaa 720p60 skaalattuna vaikka. Bitreitti vaikka 6000. Liian monta tämmöstä hyppyä putkeen. Pienet mika-aivot ei pysty käsittelemään näitä kaikkia. Mulla on 1080p canvas. Mut tää streamit itsessään on 720p. Mut sit taas mun nauhoitukset on 1080p.
because I'm weird like that. Come on! Ugh. Taas lihapulla timingia täällä. On sekin parempi kuin ei mitään. Mut niinku 700 tuuletin taas molemmat. 720p 60 ja 1080p 60, niin se ei se astronominen se ero on, mutta se on hyvin suuri. Jengi ei vaan osaa oikein, tuntuu, että jengi ei oikein sisäistä sitä eroa, kuinka iso se on. Tietenkin se vaatii myös enemmän resursseja sun koneelta, ei harpparilta jo. Rohkee! Mä vähän säikähdin, että mä en siirtynyt tonne oikealle puolelle ollenkaan. Mä lähdin suoraan sieltä vasemmalta tykittää yli. Olin aika varma, että mä feilasin sen. Piti olla brave boy. Brave boy. Brave boy, dead boy. Miksi mä hyppäsin siihen niinku ilman minkäännäköistä suunnitelmaa jatkosta? What was my... Jos vois pysäyttää tän hetken mun päässä ja keskustella itteni kanssa, että... Explain yourself. Mikä sun idea oli tässä vaiheessa? Tämä on aika mielenkiintoinen keskustelu. Hold up. Wait a minute. Miksen mä nyt osu tohon kolmanteen ikinä?
Se oli retorinen kysymys, mä en kaivannut vastausta siihen. Kiitos kuitenkin. God, here we go again. Aina pitää olla vähän tuuria mukana. Tuurilla ne selestetkin hyppii. Sad claps. True. Mä tykkään kyllä siitä niinku Potemkin playerit vastaan chip playerit, se on aina se, että he has to get lucky 20 times. I only have to get lucky once. Jos ei halua olla sitä mieltä, että kaikki me Potemkin pelaajat pelataan tuurilla, niin I have to guess right once. Teleportit on bullshittia. Teleportit on nynnyille ja luusereille. Ei vaan sehän se ongelma chippipelaajille onkin, kun chippi haluaa päästä kans iholle. Chipin pitää päästä iholle silleen niinku arvata oikein, että meinaaks tulla ylhäältä vai alhaalta. Niin. Se on niinku ihan heittämällä niinku siis pystyy tekemään tosi paljon lämää nopeasti chipillä, mut sit taas silloin aina vähiten. On siinä vissiin aina Guilty Gearin historiassa vähiten HP:ta. Vähiten jotain, siis itseasiassa kaikillahan niillä on tämän saman verran HP:ta, sillä on vaan kipillä vähemmän defensea. Miksi mä actualisin itteni täällä? Mikas leinasit itsesi? En mä tiedä, mä ennakko tota niinku siis mansplainasin itselleni. Ennen kuin joku kerkes mansplainaamaan se mun puolesta. Chipillä on aina vähiten defensea. Ellei jollain random assillä on ollut jossain Guilty Gear mobiiliportissa vähemmän. Päättämät ihan tohon lähtis. En seuraa tätä sun lankaa, mitä sä koetat vetää. No
pitäis muuten vissiin jotain emote-slotteja Twitchissä taas auki, koska laittaa se actually. Voisin käyttää sitä itse itseäni. Se on versitaali. Emote. Pitäis enemmän päästä eteen. Joka kerta pitäis edetä melkein ylöspäin tossa noin, mutta on tosi vaikee koittaa jatkuvasti. Koska noin lihapullat tulee eteen. Ihan kun niitten lihapullien olisi tarkoitus tulla eteen. Mikä konsepti? Totakaan löytänyt mitään kovin hyvää setupia tähän näin. Tuntuu, että se on aina hirveä säätö toi. Ajoitus. Miksi mä teen tätä samaa hommaa koko ajan, mikä mä kuvittelen, että siinä tulee tapahtumaan jotain muuta, kun ne menee koko ajan samalla syklillä. Your strats are bad and you should feel bad. Meinasin sanoa jotain tosi ilkeetä taas. Sitä luokkaa. Mä en muista mikä tota sun hahmo ees oli, mitä hahmoa sulla ei oo enää. Mun on niin sen nimen, se on niin irrelevantti. Ai niin. Niin. Toisin kuin Slayer-pelaajat, ollaan jo ees hahmoita pelata. No. Onko ansainnut monster? That's rude. Onkohan mulla vieläkin? Mun pitäisi olla kaikki ne. Kaikki nelinpelin materiaalit jossain kovaa levyllä. Video backup. Video backup. Nelinpeli. Not that one. Liian monta kovaa levyä mä en muista missä tota nelinpeli video backupit. Oliko ne Ragnarökillä?
olihan ne Ragnarökillä. Onks mulla Injustice 2 mulkaisu vieltään? Onhan mulla Injustice 2 mulkaisu vieltään. Sen sisällä on kansio nimeltä Derp, koska mä oon tosi hyvä nimeämään mun projekteja. Ja sen sisällä on World Without Grandi.jpg. Kyllä. Koitan epätoivoisesti etsiä tota. Mun mielestä se oli tosi hyvä meemi. I liked it. I enjoyed it. Vaikka toi näyttääkin välillä vähän kyseenalaiselta toi. I thought it was funs. Siihen se katsoi, siitähän se tota Injustice 2 niin sitten niinku kuolikin. Se on sen syytä, kun ne ei laittanut Grandia siihen. Mä en saanut mun mainia siihen, mä en pelannut Injustice 2. Ja Injustice 2 kuoli. A fitting punishment. You deserve it. Clap, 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 clap. Sitten venaa vissiin vähän kauemmin. Ei, mut hei, olihan Injustice 1:ssäkin zonereita ja Grandilla on se chippi stanse. Ei se välttämättä ei siihen stanseks voi sanoa, mutta sehän oli mikään ei ollut siistimpää muuta kuin vetää se chippi homma päälle ja saada life lead ja sen jälkeen mennä hengailemaan omaan nurkkaan. Injustice 1, jossa pelaa Deathstrokea vastaan. Heti käytät instantly käytät kaiken mittari, mitä sulta löytyy. Todennäköisesti löytyy yksi mittari. EX Swamp Handout sen. Käyt vetää sen tota zoneri spekin päälle ja sen jälkeen meet hengaa toiseen päähän ruutuun ja teabagat 80 sekuntia putkeen. That is the way. Ja kyllä, mä oon tehnyt niin... Mä sanoisin, että mä oon varmaan tehnyt satoja kertoja, niin... Satoja Injustice-matsoja. Koska siellä on tosi paljon jengiä, ketkä vaan niinku pelas Deathstrokea vasentei, koska niillä... Deathstrokella on pyssyt ja sit sillä on se satanan virli. Wake up. Tai sen tarvii olla wake up, mutta... Se Quirli toimii tosi hyvin wake-upina. Käyt samantien hakemassa matsin alussa life leadin ja meet tota, hengaamaan toiseen päähän ruutuun. Teabagat. Tai no asia, mitä ne osaa tehdä, koska niitten pienet Deathstroke-aivot ei oo käsitellyt asiaa niin pitkälle, niin ne vaan ammuskelee sua sieltä. Todennäköisesti joku 60 sekuntia siitä matsin ajasta. Jossain vaiheessa ne hiffaa, että hei, oh my god, tää ei oo tehnyt yhtään lämää vielä, vaan häviämässä tän rundin. Ja ainoa asia, mitä ne osaa sen jälkeen tehdä, on sitä flippiä. Ja sä vaan blokkaat sen flipin ja punishaat perus grandin 60% kompolla. Ja...
Siinä saat väärs. Siinä saat väärs. Injustice ei ole rehellinen peli. Nomen est omen, Kolmar. It's unjust. On suunniteltu ja tehty just tämmöselle scumbageille niinku minä. Ja niille, myös niille zonneri scumbageille. Why? Niin, pitäisikö mun vetää se? Kyllähän Injustice ungabungaa löytyy. Chikat vai tai vaikka jotain Martian Manhunteria, ei mitään muuta olekaan kuin ungabungaa. Silloin olisi teleporttikin. Se voisi olla se sun Slayer-analogi. Niin. Sen takia tosi paljon pelasinkin Injusticea, niin Helsinki FGC:ssä petee vastaan offlinella. Vaan käsittämättömiä määriä Grandi vastaan Martian Manhunter-matseja. Kärsimässä Aerokruntia vastaan, Grandi vastaan, Wonder Woman matsoja. No, Martian Manhunterilla on teleportti ääs teleportti. Mä oon aika varmaan, että mä oon elämän aikana pelannut Slayerilla tyyliin yhden arcade-moodin läpi, koska jotain X-ardia, ei X-ardia, vaan XX Reloadedia. Tuli pelattua paljon ja mä vedin kaikki story-moodi arcade-hommat ja kaikki tämmöset. Ei voi hypätä suoraan, vaan pakko vetää väliaika kahvia ja pullaa. Pelasin paljon armeijan aikana XX Reloadedia. Sitten menee iltavapaillakin käymään himassa, koska mä asuin about 10 minuutin matkan päässä kasarmista, ja sitten meni vaan himaan ja orkkis Xboxi päälle ja mun tarkoitus vetää noin ilma tässä. Tän toisen voi vetää ilman dashia, mutta jos on kova jätkä, niin voi vetää ne omalla. Niin, syytänä siihen. Mä valitsin taivaalliset ohjaampujat nimenomaan sen takia, että se oli lähellä. I chose my own destiny. Magic.
Voi pelata niin paljon videopelejä kuin haluan. Mulla ei dashi. Mäsin. Aikaa tää wallpaperilla tietokoneella. Ready for a real challenge? Seaside have been unlocked and golden strawberries appeared at the start of every chapter. Mä en tiedä. Onko se niinku tota striimiajan käytöllisesti hirveän kannattavaa ruveta pelaamaan noita kaikki seasideja läpi. Että tuota, mä en tiedä, pitäisikö meidän vetää vaan niinku farewellia ja nää tälleen näin. Koska se olisi sit niinku, niin, se olisi samaa menoa, mut vielä huomattavasti kauemmin. Koska ne, mä voin sanoa, että mä oon vetänyt ne C-sidet jo joka ikisen, mut se olisi niinku se, mikä... Eihän mua siihen sammittiinkaan mennyt. C-sidiin mennyt 2 tuntia. Niin meni kaikista kauiten, ne on muista. Niin menis varmaan niinku siis heittämällä kaikista kauiten noihin C-sideihin. She shells by the seaside. Sekään ei välttämättä on niinku siis ihan lord välttämättä se, että niinku tää ensimmäinen C-side olisi kaikista helpoin vaan. Niin, mut se tos se farewell jos siellä vielä pelaamatta. Mut se on vähän kyllä se, että niinku nää kaikki C-sidet rupee menee aika tota psykopaattimeeninkis. Pääsee ensimmäistä ruutua. Dash on liian myöhään. Ja sit ne tota golden strawberryt on niitä, että sun pitää vetää niinku ne... Onko? Ne taas olla A-side jo. Pitää vetää ne A-sidet alusta loppuun kuolematta. Ja saat golden strawberryt siltä levelistä. Mikä nyt ei on niinku siis mikään mahdottomuus, se ei oo siis mikään semmonen niinku streamin tappaja este, mutta niinku I have done them once.
Ja nyt mä jäin kuitenkin pelaamaan tätä ensimmäistä C-sidea. Because I have brain damage. Mä olin vielä valmis siihen. Muistatko me puhuttiin sitä, kuinka paljon rakastan just tommosia Madelainen kokoisia aukkoja? Siinä on joku mikä tota ei tuo semmoista fiilistä, että sitä haluaisit pelata niin hirveästi. Ihan normaali hyppy niinku siis yötä platformilta toiselle. Nothing special. Nothing extraordinary. Tuossa olisi paljon parempi, jos pääsisi viistoon vetää tuossa noin, kun sun pitää kuitenkin olla aika oikeassa reunassa sitä alas menevää platformia siellä, että saat mahdollisimman optimaalisen lähdön. Onnistuin dässäämään pois sieltä, mutta liian myöhään. Story of my life. Onnistuin dässäämään liian aikaisin. Story of my life. Awesome.
Ei anna hetkenkään rauhaa. No retreat, no surrender. Koska aina ei voi voittaa. Mielenkiintoinen. Vuori, tietysti. Jaa. Jopas tihma kysymys. Aak! Yes. No eikö se tuntuu aika pitkälti selväksi tässä pelin aikana. Olen seurannut Celeste Lorea tarpeeksi. Kolmarin hashtag Flame Kolmar. Pelataan tää koko peli uudestaan. Kolmar ei sisäistänyt Lorea. Heti sen jälkeen kun saa vedetty C-side. You're not. You lie. Miks mä meen aina liian kauas sinne? Liian dramaattinen korjausliike. Miten mun stamina loppu nyt jo? Yleensä jotain maailmassa menee pieleen. 95% ajasta se on kolmannisuus. Ei se turhaan se hashtag Flame Kolmar ole olemassa.
Do you think the hashtag is a joke? niin lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana. En osaa osua tohon. On sekin jotain kautta, jos me vaan mietitään tarpeeksi monimutkaisesti tätä hommaa, niin kyllä me voidaan päätyä siihen, että se on tullut. Insurmountable. Olen hämilläni, että se oli ykkösellä oikeesti toi viimeinen kohta tuo. Hei! Alle 100 kuolemaa Forsaken City. Se olisi sitä joku 3000 kuolemaa tohon vielä päälle niin kuin suurin piirtein. Jos haluaisi vetää kaikki. Thank you.
Nah. I can't believe I just did that. To the moon and the stars. No. Why are you doing this to me? Hyvää tota reitin valintaa.
No. Nice one. Again. On the wrong side. Wrong side of history. Se ei kukaan tuu avaamaan. Sit mä kerkesin sinne, mut sit mä en halunnut olla siellä enää. Mä poistun paikalta. Henkisesti valmistautunut osumaan siihen toisen kerran, jostain kumman syystä. Not that way, you dingus. Being a real dick right now. Mm-hmm.
I did it. Ja mä arvasin, että mä rokunsin liikaa vaikka. Mä koitin roikkua sen mahdollisimman vähän aikaa, sit kävi noin. Ei oo helppoa. Naa. Stop it. Stop being a fish. I'm getting bullied by a fish. Enimmäkseen I'm getting bullied by spikes. Hashtag fish collusion. The fish is colluding with the spikes. Saved. And immediately. Toi näyttää paljon loogisemmalta toi toinen puoli. Still getting bullied by fish. Ah, mä onnistun hyppäämään siitä trampoliinin päältä. Johan mä vedin tota kautta ylös tonne kerran. Yes. I was alone. Hyvin lyhyet. En mä tiedä mitä mä oon sanomassa. Mun aivos oli jotain. Not that way, you dumb dumb. Not either that way. Se pitäis siihen päälle, mä saan podettu. Tää on kyllä niinku ihan selkeä Mario Maker leveli. Tämmöstä bullshittia olisi nimenomaan just Mario Maker leveleissä. Se on kyllä mun mielestä tietysti
Sä voit aina olla tota Colmar voi olla Mario Maker scumbag ja laittaa kunnon piilotun dev exitin omiin leveleihin. Sitten sä voit uploadata semmosia leveleitä, mitä et ole koskaan itse päässyt kello. That's some top tier scumbaggery right there. Fishy! You have to ask, you can't afford the fish. What? How? Here you burbe. God damn it. God damn it. God. Saved. Ah! Why? Sabotoi Mikaa niin kuin Mikaa.
taas. Siitä syytän D-padia. No siis jossain vaiheessa kuitenkin menee siihen kolmarin syyksi. Why are you doing this to me? It's rude. Rude AF. Mä en kyllä muista yhtään, miten näillä piti lähteä purkua. Nice one.
I don't remember. Hienosti tipuin sieltä välistä. Eihän tästä nyt oikein tuu mitään, mutta ehkä se on taas niinku Celeste rajaan tullut vastaan taas. Ei pitänyt vetää sitä C-sidea. C-side kulutti kaiken. I can't do it. It's too hard. I just want to do it. Let me do it. God damn it. I can't though. Missä on parappaa silloin, kun sitä tarvitaan. Todennäköisesti joo. Se on kyllä ihan jäätävää shittia niinku siis. Muuten parappa ois kyllä niinku tosi hyvä peli, mut sit siinä on se cheap kenttä.
ihan totaalisen rikkitilalla. Pilaa koko peli. Oli jo liian tiukka downward trajectory selkeästi. Downward dog trajectory. Let me win. Hyvä tässä Walk of Shameissa, mikä on tosi huono asia. Getting used to losing. Sehän kato, kun sä ostit tommosen kissan lämmittimen. Liikaa pyydetty nyt vaan vetää se yksi asia. Näköjään. It won't let me do the thing. Even though I want to do the thing. Tää jatkaa farewellia huomenna. Aikaisin, niin sit se on liian myöhään. Kunnon hajatelma. Ei ole aivan liian aikaisin, mutta jos se on myöhemmin, niin sit se on liian myöhään. No fishnit. Kannattaa jotenkin automatisoitua. Jumissa sheriffis purgatorissa. Hän ei ole mitä voi tehdä asioille. Näin se on kuulen nähty.
tämä aika pitkälti. Ollaan hävittää peli tältä illalta. Same Celeste time, same Celeste channel. Tähän on näin on tehtävä. Ei se mitään, saatiin sentään vedettyä se Core B-side ja jopa te yksi C-side. Mut se yksi C-side taisi olla se, mikä katkaisi sen kamelin selän sitten lopullisesti. Ei nyt lopullisesti. Mut ne C-sidet on kyllä aika hankalia. You're going to have the bad times. Mä saan vaan seivän kuitata tänne mielellään kuitenkin. Ilman, että vaan sammuttaa plekkavitosen tälleen kylmästi. Tosin se olisi kyllä mennyt restmoorin, että se olisi todennäköisesti jatkunut sitä joka tapauksessa, mutta... Any hoozlebees. Jatketaan tätä. Ja todennäköisesti viimeistellään tämä Celeste matka huomenna nyt sitten. Sitten pitääkin keksiä, mitä sitten tehdään, mutta se on huomisen Mikan ongelma. Te olette huomisen Mikan ongelma. Minä olin huomisen Mikan ongelma. Nelinpeli.com, siellä ne ongelmat tapauksetkin on. Hyvästi.